Näytiäks sä täällä tonne sisälle? Hei. Siihen oven viereen. Tiedätkö nää oven viereen, Iisak? Sukset. Sinne. Hyvä. Bring the ski pool. Siinä, laita siihen se vaan, kun mulla on nyt kädet täynnä kuule tavaraa. Joo, sinne vaan laita. Laita siihen se. Hyvä, kiitos. Näin, hieno. Just jo vaan. Näin se on, kivasti. Joo, hienosti. Joo, hyvä. Kiva. Viedäänkö sinä suksetkin sisälle nyt? Viedäänkös? Viedäänkö Iisak sukset sisälle? Viedäänkös? Viedäänkö sukset sisälle? Viedään, pois vaan. Mennäänkö sisälle jo? Mennäänkö? Saanko mennä enää tekemään? Joo, saa mennä kuule. Sitten käydään välipalalla väliä. Käydään välillä, hei välipala. Sitten.